Access Software Incorporated Interactive Movie. Eli mennään pelaa peliä. Interaktiivista elokuvapeliä. Tex Murphy, Under a Killing Moon. Mä oon Venas hetki, mitä mä olin sanomassa? Mä oon vähän niin kuin kaikissa näissä mun peleissä, niin mulla on tosi moni pelejä, joita mä oon halunnut vuosia pelata. Ja tää nyt kuuluu siihen sarjaan. Eli pääsen viimein vähän testaamaan, minkälainen tää on. Tää on semmonen vähän niin kuin point and click seikkailupeli, mutta vähän niin kuin interaktiivinen elokuvakokemus. Tässä on niin kuin oikeat näyttelijät. Joo. Tässä on niinku semmosia välivideoita, missä on niinku oikeat näyttelijät näyttelee. Joten lähdetään katsomaan, minkälainen tää on. Mä en ole siis ikinä pelannut Tex Murphyä. Tää on oikeastaan tämän sarjan kolmas osa tästä sarjasta. Tää oli oikeastaan ensimmäinen Tex Murphy-sarjan peli, josta mä sain edes tietää joskus aikoinaan. Ja tää on mun mielestä julkaistu vuonna 1994, jos mä oikein muistan. Eli kyseessä on siis aika vanha peli. Ei kai siinä. Lähdetään tsekkaamaan, mitä tämä peli meille tarjoaa. Käydään kattoo. Laitetaan new game vaan. Easy. Ei mun nimi on Easy. Miksi tää on Easy? Onko tää niinku Easy tasoinen? Player name. Space. 24. Ei vitsi, tää on tyhmä nimi. Vitsi, mulla on muuten tyhmä nimi. Space 247. Laita se Space. Space. Okei. Okay. OK. So, they found it again, have they? I thought we'd taken care of it. The forces of evil are persistent, sir. I'm getting too old for this. Who have we got lined up to deal with this problem? Murphy, sir. Oh, no, not Murphy. Eli meikä. What about Spade or Marlowe? Dead, sir. Isn't there anyone else? Sorry, sir, he's next on the list. Well, I suppose we'll have to make do. Knowing Murphy, he's going to need help. A lot of help. I'll check the archives and get back to you, sir. News of the day. As the Second World War enters its final days, Allied forces are on the march. The troops of the Western Alliance are occupied with the dangerous duty of ferreting out the remaining pockets of Nazi resistance. The storming of Berlin has crushed the heart of German opposition and sent remnants of the Fuhrer's troops scurrying into the dark reaches of the Black Forest. The Germans have vowed to fight to the last man in a quest for world domination. But their days are numbered, with Adolf Hitler dead and the once dreaded SS disbanded. The Allies have exposed the workings of the Nazi war machine and found it festering with ancient blood cults, whose rituals and ceremonies are too astonishing and barbaric to detail. Allied forces will not rest until the last cult member has been revealed and captured. No pestilence has ever been so fatal or so hideous. Blood was its avatar and its seal, the redness and horror of blood. Oliko se Edgar Allan Poe? Mä en ehtinyt lukea sitä, kuka sen oli. Jostain syystä mä en ehtinyt lukea sitä. Mä oon lukenut Edgar Allan Poen ainoan romaanin. Sehän kirjoitti enemmän tommosia novelleja. Mä tykkäsin siitä romaanista. Se oli semmonen laivareissu. Se oli joku Allan... Mikäs se oli? Ei kun jonkun Pymin... En mä muista. Access Software presents Under a Killing Moon. Ja sit Briani ja Margotti. Makee musa. Mä tykkään. Tulee mieleen mun syntymä
mä synnyin vuonna 86, niin muistan kun mut otettiin mun äidistä ulos, niin tää biisi soi taustalla. Mä muistan sen vielä. Ja se ei ollut pelkästään biisi, vaan siinä yksi tämmönen tohtori soitti siinä tätä, mikä tää on, saksofonia siinä niin kuin mä synnyin. Ja ei siinä mitään, se oli kyllä ihan rento meininki. In the moonlight, New San Francisco sparkles like a chunk of cubic zirconium, an island of hollow beauty surrounded by a red sea of radiation. 5 million souls drowning in gamma rays. Some lucky people have a natural immunity to genetic mutation caused by the radiation. I'm one of them. Oho. Most of them live in the new city, but I don't. I live among the unlucky souls, the mutants and the destitute, and the wreckage of old San Francisco. My name's Tex Murphy. I'm a private detective. At least I used to be. Since my marriage hit the rocks, I haven't done much of anything. I went out tonight for the first time in a week, but all I ended up doing was spending the last of my money on a bottle of cheap bourbon. Now it's past midnight, and I'm staring out of the window of my office on the second floor of the Ritz Hotel. Just like me, the Ritz used to be something. Now it's just another grimy building in a rundown part of town. Vitsi tää I'm kuulostaa kyllä. almost out of bourbon. Oikeesti se just semmoset, en mä tiedä. My God, Murphy, you look like hell. Kiinnostaa nähdä, Really hit miten bottom, toi didn't you? Murphyn niinku jotenkin elämä tästä etenee. Nyt se on vähän niinku allapäin ja sille ei oikein ole vaikuta olevan hirveästi elämä iloa. En mä tiedä. Oh, I usually don't look this bad. I forgot to take my Geritol this morning. So, you want a drink? I saved my first one. to Mikä on have with you. Geritol? Onko se joku No, thanks. I've been dry for 8 years. mielialalääke tai joku? Yeah, one morning I just looked in the mirror and decided I needed to make a few lifestyle changes. Quit smoking, quit drinking. Now I'm getting out of the business. Yep, I'm gonna move to the tropics and retire in a nice secluded island with a tribe of beautiful young women. You're getting out of the business. I guess that means the end of the world must be around the corner because you are the detective. I can't imagine you doing anything else, especially not running around an island with a bunch of nubile women in a loincloth. I can imagine it. I've been thinking about it for years now. Yeah. You know how it is. Lonely. Underappreciated. Dangerous. I haven't had a decent night's sleep in 38 years. I tell you, I'm working on a case right now, and that's going to be my last one. Oh. Enough about me. How about you, Tex? How's life treating you? Bad as it looks? Well, it depends. What day is it anyway today? Saturday? Well, Saturdays aren't too bad. It's normally Thursday by the time I get really suicidal. So what is it you wanted? Just come by to sprinkle a little salt into the open wounds of my pathetic life? No, Tex, you got me all wrong. Nah, just because you turned me in and got me suspended and humiliated me in front of my peers, you sold me out. But that's all in the past. See, I quit hating you for that weeks ago. Like I said, I'll be leaving soon, and I didn't want to go with any loose ends dangling there to bother me in my golden years. Hey, don't worry about me. When you tossed me out of the agency, it was the best thing that ever happened. Digging through dumpsters and sleeping in abandoned speeders, you helped me learn a great lesson. Because no matter how bad things are, they can always get worse. So, Toi on what kyllä happened to totta. you? I heard you were doing pretty well there. Toi on for a kyllä while. totta. Did a hell of a job on that Martian memorandum case. What's your problem? You one of those people who can't live with success? Huh? Well, I can live with it. I'm just afraid of commitment. Now you tell me something. Why wouldn't you talk to me 15 years ago? I was a stupid kid back then. Could have tried to understand why I told the ethics board what I did. I mean, I understand now that I was out of line and I made a mistake, but why'd you cut me off like that? Because apparently you never learned the first rule of a PI. Never, ever betray your friends.
Now, friendship goes beyond blood and race and politics. You gotta find out who your friends are, then you hold on to them. They're a precious commodity to people like me and you. Now listen, before I go, I came here with a warning. I heard your name mentioned in connection with a case that I'm working on, and you stay out of it. If you don't, somebody's gonna find you floating in the bay with a hole in your head. I don't need any more strain on my conscience. You know, frankly, I'm pretty insulted. Because I'm a pretty damn good detective, and I can take care of myself, thank you. Let's remember what I said, Tex. Toi tuli ihan puskista. Mä en osannut yhtään odottaa tollasta. Keep out of my way. I'll send you a postcard. Älä turhaa musta huolehdit. Mä osaan kyllä pitää huolta itsestäni saman tien tuolilla selältä. Päivä 1. Coughing up phlegm. So last night, after 15 years, the colonel walks into my office. Made me take a good hard look at myself. Maybe I have hit bottom, and maybe I do look like hell. Lord knows the only exercise I've had lately is tipping the bottle and flipping cards into my hat. I gotta find some work. Contrary to what the colonel might think, I'm as good a detective as he ever was. Now I just gotta prove it. I'm gonna scare up a job today, even if it means finding somebody's lost puppy. Sitä vaikuttaa kyllä mielenkiintoiselta. Nyt vielä katsotaan vähän tätä pelimekaniikkaa. Mä tiedän kyllä, mä oon kattonut tässä tästä ei tarvii... Miten mä valitsen tuo openi? This cabinet is where my old successes go to die. Nothing here but nostalgia. Okei. This cabinet is where my Mitenköhän mä old saan successes valittua go to niinku... die. Tälleen. Oho, sori. Hetki pieni, mitä tää toimii? Venas hetki. Hetki pieni. No nyt on kyllä vähän outo. Miten mä pääsen siihen? Ehkä mä liikut... Hetki pieni, nyt mä oon niinku täällä. Ja tota on vaikea. Walk around. Miten mä kävelen? En ainakaan tolleen. Hetki pieni. Pystyis mä liikuttaa tällä? Venas. Sori tää pyöriminen. Hei. Se on jotenkin toi hiiri. Venatkaas, tässä on nyt vähän... Tiedättekö miten mä liikutan tässä? Tätä on oikeesti ihan... mahdotonta. Mä liikutan... hiirellä. Mä liikutan hiirtä eteenpäin, se liikkuu eteenpäin. Silleen niinku kun mä rullaan vedän näin eteenpäin, se liikkuu eteenpäin. Mun pitää oikeesti fiksaa tää homma. Toi aina... Travel. Mikä travel? Ei mitään travelia. Mene nyt pois täältä. Venas hetki. Nyt menen. Palataan kohta. No niin. Jatketaan tästä. Mä nyt on vähän katsellut. Katsellut vähän vinkkejä, niin tässä vaan pitää ohjaa silleen, että sitten kun mä ohjaan tätä tässä moodissa, niin tätä ohjataan silleen hiirellä, kun mä rullaan hiirtä eteenpäin, tai siis niin rullaan näin, niin mä liikun eteenpäin, taaksepäin, eteenpäin, taakse, sitten mä käännyn myös hiirellä silleen. Tää on siis tosi outo ohjaustapa. Mietitään, jos tässä on hiiri, mä liikutan sitä näin, niin se menee eteenpäin tää tyyppi. Mut mitäköhän mun kannattaa täältä kattoo, kun mä jos mietin, että mikä on niinku tärkeä? Onks tässä mitään?
CrimeLink computer is the only valuable piece of equipment left in the office. By entering suspect information like height, weight, and hair color, I can access the suspect's personal files. No, Crime-linkki. Mielenkiintoista. We make it. Vitsi, mä en edes lukea noita. Oho. Ai täällä on jotain mutantteja. Mä en taida olla, siis en mä oo mutantti, mutta mullahan on toi, mikä tää nyt on, immuuni tolle radiationille, säteilylle. Se on joillain kansalaisilla. Mutta ei meillä ole nyt mitään vinkkejä, mutta tänne voidaan tulla sitten tekemään niitä, jos meillä on jotain syyllisiä tai jotain niinku syyllisiä, tiedetään sen mittoi ikiin, niin me voidaan mennä tosta katsoa sit tietokannasta sit about it. Mitäs siellä on sitten? Tää ei näytä siltä, että meidän tossa kansi olla. Kyllä tähän tottuu tähän kontrollointiin. Tää on vähän... World War IV. A dark and reactionary vision of the coming century by Rush Limbaugh III. Yksi juttu, mikä mua kyllä kiinnostaa, on toi mun mielestä äänet. Mun mielestä tässä musa on ehkä vähän turha hiljaisella. 100. Hei, MIDI music. Laitetaan se jonnekin 70. 70 on varmaan ihan mukava tasaluku. Things look pretty slow on the street today. Okei, siellä sitten jengi ottaa chillisti. My phone would work perfectly if it hadn't been disconnected. Aha. Se on sitten revitty seinästä irti tai sitten sähkölasku on ollut puhelinlasku maksamatta. Hitto tää liikkuminen. Mutta on ihan hauska siis oikeesti. Siis mikä tää on? Kiva ottaa toi ennen kuin My gun. I love it so much. Nyt oli hyvä ääninäyttely. Otetaan se. The old trusty sidearm. Been with me since the beginning. You want some of this, huh? Bam, bam! Bam, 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 bam! Vitsi mä dikkaan tästä pelistä. Bam, bam! Bam! And you! Oho! Tää jätkä kyllä sählää. Hey, Sonny, can you help me out? My girlfriend threw my gun out of the window. Yeah, that's it. Yeah, just pick it up and, hey, don't point that thing up here. That's not a toy, you know. Oh my hell. No matter how bad oikeastaan things hauska got, peli. I always had my gun. Now I've lost that too. I have a feeling this is gonna be one of those days. Mitäks mulla onkaan nyt asetta? Okei, nyt katsotaan. Mitäs muuta täällä voisi olla? Ei täällä oikein mitään. Ja mitä tossa on jotain papereita tossa maassa? Oh boy, mail. Se meni inventoriin. Mikä toi on? Mistä me päästään inventoriin? This gift certificate. One free cosmetic job. Okei. Mennäänkö korjaa vähän nenää? Tai tissejä? "30 minutes to a better you." Miten mä pääsen... tossa on inventori. Mä pystyn täältä niinku... Mikäs tää on? Examine. Tomorrow at 9 a.m. The electronics shop will open its newly remodeled store and offer a veritable bonanza of bargains. Onko tästä mitään hyötyä? Hetki pieni. Katsotaan tää. A pre-approved electronic shop credit card application addressed to the previous occupant. Just needs to be signed, stamped, and mailed. Mielenkiintoista. Siis oikeasti, mä oon vähän pihalla, että mitä tässä
Hei, laitetaan tää suoraan päälle. Okei, laitetaan tää suoraan pois päältä. Oli pakko lähteä pois sit. Hirveä meteli. Mikäköhän ovi toi jo? Ah, the closet door. All I've ever needed was a soft felt fedora, a well-tailored overcoat, and a comfy pair of sneakers. Some people know what they like and they stay with it. Vähän niinku Akuankka. Akuankallakin on aina. Stupid light switch is stuck in the on position. Could be worse, I guess. Okei, sitä ettei saa siis valoja pois päältä. Vähän niinku Akuankka tää jäbää, aina samat kledjut. Hetki pieni, mikäs täällä tärisee? Mä oon jossain tolpaskiin. Okei, nyt lähdetään menee täältä. Tää menee jo liian villiksi tää That's pyöriminen. the door to the street. Mennään streetille. Ai, sinne pitää muuten liikkua. Ei jumalauta. Ei, mitä hittoa? Meneekö mä tonne? The air outside feels thick, like I'm breathing through a pair of dirty gym socks. It's a high radiation day. Most everyone will be staying inside, but I need to hunt for some work. I always like to start the day with the traditional PI breakfast. That hits the spot. Oikeesti hauska tyyppi. Mutta onks tuolla se, minne mennään aloittaa päivä? Chelsea runs a first-rate newsstand. Okei, nyt mä rupeen kaduttaa, että mä pistin musan niin täysillä. Mennään aloittaa musaa vähän. Mistä toi musa nyt lähti tolleen villisti? Tai siis miksi tommoista musaa nyt tuli? Ei toi nyt ehkä ihan paskin toi, mut... Ei kyllä mene mun mitä mä... Spotify-listoille ei mene. Mä rupesin miettimään, että mitä mä käytän. Rook Garner runs this pawn shop. Täälläkin on näköjään pawn shoppi. Oho, sori oikeesti. Mä yritän. Ai niin, tässä oli silleen, että... Tosta mentiin kyykkyyn, tosta mentiin ylös. Ottaako se, jos mä oon kyykys, niin näkis vähän paremmin. Sori oikeesti. Tää on oikeastaan melkein puzzle-peli, tää liikkuminen, mutta... Noin. Hetki pieni. Toi ei oo. Sitten musta tuntuu, että mä oon niin saatanan iso mies. Acme Warehouse ei se ollut sekään. Ei se ollut toikaan. Minne mun pitää mennä? Ei se ollut toi. Kun sä et halua mennä syömään sitä, onko se tää? Hei, se saattaa olla tää. Mennään tänne. Miten mä avaan tän? Louis Laments runs the Brew and Stew, which is a local hangout. Aha. Sinne me ei mennä. Mikä se mestan nimi oli? Pizza Bar. Oi saatana. Tuli aikamoinen U-käännös. Kyllä mä tää... Oho, siellä on vähän ehkä liikaa säteilyä. Radioactive area. Mutta kun mulla on immuniteetti, niin mua ei se silleen haittaa. Vitsi minkä näköinen. Tässä saattaa tulla ehkä vähän pääkipeäksi jossain välissä. Hotel Ritz. Se on meidän hotelli. Mitäs tuolla? Mä pitän vähän tutkia tätä maailmaa. Coit Tower was once a majestic landmark. The wiener stand on the patio at the base of Coit Tower made the best chili dog in town. No one's here right now though, so I better check back later. Aha. Sinne ei siis mennä nyt. Pitäisikö mun mennä... Onko tää auki? It's all locked up. The only way I'm gonna get inside is by using my innate cleverness or ingenuity, or maybe a key. It's all locked up. The only way I'm gonna get inside is by using my innate cleverness or... Selvä. Chelsea runs a first-rate newsstand. Eikö mä pääse sinne? Rook Garner runs this pawn shop. Yes. Oho. Toi on tossa ulkona myymässä. Niitä on tommonen Rook Garner runs this katulehti-kauppa. pawn shop. He's a crusty old World War III vet with a face like a raisin and a tongue like a butcher's cleaver. Mielenkiintoista.
What do you want, Murphy? Mä en itekään tiedä. Caustic wit. Obliviously conversational. Cautiously inquisitive. Hei, nää mun pitää oikeesti. Kyllä mä ton keskimmäisemmän nyt jotenkin tajun, mutta mikä toi? Caustic wit. Caustic wit. Oho. Caustic wit. Syövyttävää nokkeluutta on tää niinku Google Translate. Eli pystyy nokkelasti höpötellä. Pisteliäs. Se saattaa olla niinku pisteliäs. Oho. Voi fuck. Pisteliäs nokkeluus. Tai jotain. Semmonen. Semmosta. Sukkela sanataituri. En mä tiedä, mutta vähän semmonen nokkela tapa kysyä. Kautiousli. Kyllä tää menee vielä hyvin. Kautiousli. Inquisitive. Eli varovaisesti utelias. No laitetaan tää keskimmäinen. Fine. How you doing, Rook? I'm not in the mood for small talk. Aha. Sarcastic or serious. Okei, ollaan sit vakavia. Fine. What do you want to talk about? Let me tell you about my great day, Murphy. Kerropa sitten. Last night someone broke into my pawn shop. I don't usually have anything of great value, but yesterday I gave out a fair amount of cash for an extremely valuable diamond bracelet. How much is a fair amount of cash? In this case, $8,000. Oho. No, mikäs toi nyt oli sitten toi? Surprised. Boy, that's a lot of clams, Rook. Don't you think I know that? The bracelet was pawned by a young girl named Emma Nimpton. She said she hated to hawk a family heirloom, but had no choice. She said she would reclaim the bracelet in a month. Well, since the bracelet was worth 10 times the 8,000 I loaned her, it was a good deal for me. Investigate facts. Did you get any other information from this Emma Nimpton? She left a phone number. I called her this morning, but the line is disconnected. Sounds like my vast experience as a PI could come in handy. Yeah, it couldn't hurt. The police are no help. A mutant is on his own when he gets robbed in this town. I'd appreciate your Onks help. toi mutantti? I'm not a rich man, but if you find the bracelet, I'll owe you a few favors, which could come in handy. Come back here and I'll show you where they broke in. Rook takes me out back and shows me where the burglar broke in. The back window is busted out and the latch is ripped. It's a sloppy job. As I start my investigation, I'm looking for information to enter into my CrimeLink computer back at the office. One thing's for sure, Emma Nimpton won't be one of the suspects' names. Every PI worth his salt knows that's not my name spelled backwards. Well, that's the sturdy, worm-eaten back door to Rook's pawn shop. Well, that's the sturdy, worm-eaten back door to Rook's pawn shop. Eikä nyt mennä sinne. Pitäis mun tutkia tästä vähän niinku vielä lisää. Vai mennäänkö me nyt sinne tietokoneelle? Well, obviously the window was broken from the outside. Katsotaan nyt jos tänne jotain merkkejä. These are empty jumbo-sized cans of Camel's chunky chocolate soup. Good. Like Rook always says, you can cut corners here and there, but there's nothing like a quality garbage can. Tätä pystyy liikuttaa. Ja siellä on jotain. Looks like a key of some kind. Key from alley. Hetki pieni, onko sillä ollut avain tonne? Mut mistä on rikottu ikkuna? Mikäkö avain tuo? Pitäisikö me mennä kysyä?
Whoever uses these garbage cans is either a terrible shot or is saving them for that special piece of trash. Looks like a shoe print is outlined in that sticky pool of something resembling chocolate. Footprints about a size 14. Okei, toi oli aika tärkeä tieto. Ehkäpä, jos siihen saa siihen tietokantaan laitettua kengänkoot. Katsotaanpas vähän täältä, ettei täällä oo mitään. The baby rum wrapper looks like it was left recently. Yep, still warm. Still warm. Mitä hittoa? Eihän me sitä varmaan oteta. Ei. I don't usually enjoy piles of garbage, but they do add a lot of character to this alley. Ei tässä nyt näy olevan mitään. Laitapa toi ovi kiinni. Mennään vähän lähemmäksi tuohon oveen. Katsotaan, onko siinä mitään jälkiä mistään. Ei se kyllä näy. Well, that's the sturdy, worm-eaten back door to Rook's pawn shop. Ei siinä kyllä nyt näy mitään. Pitäisikö mennä kysyä siltä? Vitsi, mä oon nyt vähän... Well, that's the sturdy, worm-eaten back door. Ai niin joo, kun tämähän toimii näin. So, Murphy, have you come up with anything yet? Aika vaikeet nää muuten, nää vaihtoehdot, kun tässä ei voi niinku suoranaisesti tosta avaimesta. Mennään hetki. Non committal. Mitä se meinaa? No, saapahan tässä englantia opittu. Välttelevä. Tuo caustic wit on kyllä outo. Niin joo, se periaatteessa on... Joo, siinä oveluutta. Yeah, but I'll need another 5 or 10 minutes to solve your case, Rook. You know, Murphy, I'm amazed that a gumshoe with a sarcastic mouth like yours can stay alive. One of these days, someone with no sense of humor is going to cut you in half. I don't know, Rook. I still got 2 or 3 lives left. By the way, I need to ask you some questions. Se avain. It makes me mad as hell that someone will break into the shop. I have a hard enough time making ends meet. Tässä mä pystys siitä... No lähdetään mennä. Onks täällä mitään? Whatever's on the other end of this power box must be out of commission. The gauge is as dead as my love life. Siihen ei pysty tehdä mitään jännää. Reminds me of playing hoops when I was younger. The Ah, days toi before on my lower vertebrae turned into koripallo. petrified rock. Koripallon juttu. Kori. Tuolta taitaa olla pallokin. Lähdetään menee. Vaikeeta on. Hetki pieni, eikö me päästä täältä pois? Täältä ei pääse pois. Pitää mennä sieltä sisäkautta. Voi perse. No ei se mitään. Well, that's the sturdy worm. Onneksi tää on niin helposti tässä tää liikkuminen What tapahtuu. else can I help you with, Murphy? No niin. Nyt ollaan niinku ytimessä. Mennäänpäs tonne. Mennäänpäs käymään himas. Oho. Venatkaas. Tässä pitää vähän varovaisesti. Näin. Miten sä avaat se? Miksi sä et voi vaan kävellä? Pitääks mun joka kerta mennä? Noni. Näin, sit mennään sinne Tiatsikalle. No en tiedä. En tiedä sitäkään. Mitä mä tiedän siitä? Monta silmää sillä on? Mikä se verityyppi on? Hetki pieni. Hei, tossa.
Mikä on hunchback? Onko se niinku kyrmyselkä? En mä tiedä mikä se on. Hunchback. Kyttyräselkä, joo. Neulan merkki, joku narkkari. Onkas sillä hävinnyt pää? Sataa vielä. Venas hetki. Venas nyt. Venas nyt. Mistä mä saan? Key from alley. Okei, no nyt mulla on avain sinne. Mutta hetki se löytyy, niin eikö se pitäisi toimia? En mä taju. PrimeLink computer is the only valuable piece of equipment. No ei mulla kyllä lisää todist... Tai siis... Se on mun kengänjälki. Kenen kengänjälkiä noi on? Kenen noi kengänjäljet on? The office was actually a dance studio before I moved in. Aha. And Latin dancing is a Murphy family tradition. Jäänyt vielä... Tää on hyvin siivonnut se kämpä. Se on ostanut jonkun vanhan tanssistudio ja... Joo. Mennään tähän oveen eteen. Oho, sori. Tää on kännissä tää Murphy taas. Noniin, vähän liikaa tuli otettu sitä bourbonia. Noniin, näin. Sit menee näin ja... Näin ja... Näin. Vitsi, tää on helppoa. Tää on tosi helppoa. Hetki pieni, mennäpäs. Tässä on kai niinku... Okei. Mikä ovi toi on? Rook Garner runs this pawn shop. Rook Garner runs this pawn shop. Mennään sinne. Mä käyn, tiiätsä, kun mun pitää nyt tutkia, löydäs mä verta. What now, Murphy? Okei. Ensinnäkin, verta löytyykö? Oho. Miten mä katon alas? Ei, tosta mä katon taakse. No periaatteessa tällä joku kyykys menee. Ei, mitä tossa? The texture of the pavement surface is a cross between a spilled coke and sandstone. Tässä vähän täällä... Tässä vaikeinta tekee tää just tää liikkuminen. Yritän löytää verta täältä. This building that Rook runs his pawn shop out of is at least 120 years old. This building that... Well, obviously the window was broken from the... Ei mikä... Tossa. The baby rum wrapper looks like it was left recently. Okei. Mä en nyt oikein tiedä, että mitä mä etin. Tai mistä mä etin. Whoa! This antique boombox worked. I bet it only play the Bee Gees. Onks 94 toi ollut niinku... Get! Otettiin just radio tuolta. Mitä ihmettä? Onko tää roskiksessa ketään? Oh man! This dumpster smells like 20-year-old mayonnaise and I oughta know. Me nyt avataan se silti. Well, I'll be darned. Except for the filth and stench, the interior isn't much different than the average studio apartment. In fact, it's nicely furnished. Someone's been living here, and I wonder if he saw anything. Ahaa. Kukas täällä on asunut? These disgusting piles of trash remind me of Aunt Betty's annual yard sales. Pitää miettiä, että kuka täällä on asunut. Onko se jossain täällä vielä? Looks like someone's back door opens onto the fire escape.
Hey, this door's just painted on. Onko se just maalattu? Jos mä saan sitä auki. Saaks mä? The soft white light from the street light allows you to read graffiti without the unnecessary eye strain caused by other street lights. Well, that steep staircase looks really hard to climb. No joo. Noni. The texture of the pavement surface is a cross between... Vähän tää on oikeesti... Oho. Tää on oikeesti mielenkiintoinen peli. Ja sitten jotenkin silleen, että vaikka tää ohjaaminen on mitä on, niin tää on jotenkin hauska. Tää on siis jotenkin viihdyttävää pelaa tätä. These are empty jumbo-sized cans of Camel's chunky chocolate soup. Wow, a recyclable paper can. Finally, a glimmer of ecological responsibility. I didn't know Rook cared. Wow, a recyclable paper. Wow, Sit mä en nyt tajuu, miksi mä saan auki ton. Oho, sori. Wow, a recycle. Okei, joo. Ei mitään hyötyä. Olisiko tuo roskiksessa jotain? I wonder what all these garbage cans are doing around. Mennään tonne ylös. No huhhuh. Siis saa sitä auki, kun tää on just maalattu. Ei, nyt käännyt rauhallisesti. Noin. Hey, this door's just painted on. Hey, this door's just painted on. Hei, olisiko tähän se avain? Well, that's not gonna work. Aha. Mennäänpäs tänne. Oho. Mistäs toi? It feels like somebody's watching. Someone really weird. Joku tuijottaa meitä tuolta. Mitäköhän me voidaan tehdä tuolle maalla tulee ovelle? Sitten kun tää ei pysty työntämään maalattua ovea auki. Mä kokeilen sitä avainta tohon oveen. Well, that's not gonna work. Aha! Key from alley. Niin tää on vaan avain täältä kadut. Tää on johonkin. Tässä on meille vinkki. Se varmaan tietää, kelle tää avain sopii. Oho. Meidän pitää mennä etsiä se, kelle toi avain sopii hyvin todennäköisesti. Se on meidän seuraava juttu. Eiks tälle nyt pystynyt tehdä mitään? Whatever's on the other end of this. Ei näköjään. Pystyis tätä tutkii? I wonder what all these garbage. Pystyis ton avaa. Oho! Vitsi tää peli kyllä aiheuttaa mulle vielä jonkun kohtauksen vielä. Mä en löydä tästä pihalta. Hei tossa! Glass shard. Pitäisikö mun tutkia sitä? Looks like whoever broke into Rook's window left one of his hairs behind. Apparently our burglar is a carrot top. Se on niinku punatukkanen. Carrot top on vähän niinku se. Eiks me pysty? Jaa. Se on ihan hyvä info. Mut se voi rajaa jo jonkin verran tyyppejä, koska punaiset hiukset on aika rajaava setti. On kyllä... Oho, on kyllä piru hyvä peli. En mä niinku... keksi mitään huonoa tästä. The empty bottles of chocolate syrup lying all around this alley. Tota nyt tuskin tarvii liikuttaa enempää. Onks tässä jotain vielä? Tossa on toi kengä. Tätä ei Looks like a pysty... shoe print is outlined in that sticky pool of something resembling chocolate. Footprints about a size 14.
An empty bottle of evanescent spring water. For those with a higher class. Tosi hyvä, jos tässä moodissa pystyisi vielä vähän liikutella niin kuin tänne vähän sivuille. Kun ei tässä mun mielestä pysty. An empty bottle. Sitten tää auki. Judas Murphy, can't you find something else to do besides bothering me? Mun ei tarvi olla nyt täällä. Meidän pitää miettiä, mihin toi avain sopii. Venäas nyt, mitäs tässä liikuttiikaan. Eikö tää ollut lukossa? It's all locked up. The only way I'm gonna get inside is by using my innate cleverness or ingenuity, or maybe a key. Kokeillaan tätä. Well, that's not gonna work. Okei. Se ei ainakaan toimi tohon. Onko tää auki? Yeah, looks like someone's locked the door. Well, that's not gonna work. Nyt mä oon kyllä etsivä. Tässä pelissä tulee kyllä oikeasti aika semmonen etsivä fiba. Aha. Mikä tää on? The Golden Gate Hotel was once known as the Waldorf of the Pacific. Its halls are still sturdy, and the walls have worn well. But there's nobody living inside. Selvä. Tää on kyllä hauska tyyppi. Okei, mennään tänne silti. There's a gigantic goon who works at the front desk at the Golden Gate Motel. Ardo's no rocket scientist. In fact, he probably doesn't even know what a rocket scientist is. Hitto nää on kyllä vaikeet. Boob, tube, hob, nobbing. Standard Detective Introduction. My name's Tex, and I'm a PI. I'd like to ask you a few questions. Okay. I think I already seen this show before anyway. Se kattoo tossa jotain. Show some interest. Captain Wallaby, your favorite show? It's my third favorite show. My favorite is the Inspector Burns Se on aika Fire iso mies. Safety Show. Why is that your favorite show? Because fire safety is very important, and I want to grow up to be just like Inspector Burns. Well, I'm sure Inspector Burns would be thrilled. Can I ask you some questions? Okay. I can answer some questions, but first I have to put on my fire hat because Mua kiinnostaisi tietää, onko tuo avain tästä is going to be on pretty soon. hotellista. Hei. Niin täällä. Missä mä pystyn kysyä aina näistä samoista vaan? I don't know what that is. I never heard nothing about that. Se on tyhmä nyt lähteä kysyä näistä, kun mä en niinku tiedä, miksi mä kysyn näistä. I just want to be like my hero, Inspector Burns, because fire safety is very important. Okei, selvä. Mitä siitä? Okei, tonne pääsee vaan niinku keskustelemaan. Mitäs me enemmänkin päästä jonnekin tutkimaan, että mihin tuo avain sopii. Ei tänne. Tossa on toi mun hotelli. Mikä tässä vieressä? Tää on vissiin ainakin kiinni. Onks tässä jossain ovi? The Bijou Theater used to be quite a night spot. It was condemned years ago and could collapse any day. There's no way I'm going in there. Mua kiinnostaa tietää se ovi-juttu. No ihan sama. Ei toi nyt tonne haluu mennä. Hei, mikä tää auto tässä? Ahaa!
Hetki pieni, mikä on Coit Tower? Tehän me sinne vielä päästä. Okei. Kun ei tonne Coit Towerille mun mielestä, ei mut sinne halua mennä. Mikäs? Tää oli tää pizzamesta. Ja sinne pääsee. Mennään tsekkaan. Well, it's that a handsome P.I. Tex Murphy. Have you come to take me away? Tästähän mä sain itselleni vaimo. How'd you guess? You must have seen my white horse hitched to the railing out front. Oh my, Mr. Murphy, you certainly know how to excite a girl. Kyllä, kyllä. Pitäisikö nyt? Shattered the fantasy of a lonely woman. Okay, look, I was only joking. I came by to ask you some questions. Oh, pooh! All the business and no pleasure makes even a private dick a dull boy. What do you want? Can't help you, Tex. I heard that Rock's place got robbed. It scares me to death. There's so much crime in this part of the city. Okei. Rock is a tough old geezer. I've known him ever since we opened the Slice of Heaven back in 32. But I can't say I know him very well. En tiedä, vähän tuntuu tyhmältä nyt kysellä mistään näistä, koska mulla ei ole mitään niinku tavallaan... Mikä tossa? All hell has broken loose since the government stopped requiring products to display those give a hoot, don't pollute symbols. Mä en niinku... Joo, siis mitä mä nyt olin sanomassa, niin... Mä en nyt jaksa kysellä jostain, mistä mulla ei minkäännäköistä käsitystä, että kuka se tyyppi edes on, kenestä mä kysyn. Francesca Lucido makes the spiciest pizza in the city. The only thing spicier than her cooking is her imagination. And right now Ei she vitsi, seems vois to have a ottaa thing pizza for me. uuniin. Mun piti eilen kai se pizza pistää uuniin, mutta mä vähän niinku unohdin. Ei saa auki. Mä tiedän, onko se ovi varsinaisesti, ei se taida olla. Mennäänkö kysyä täältä, jos ne olisi nähnyt Room jotain. 2 is run by Louis Lamintz, a bloated mutant with a heart bigger than his waistline. Everyone comes to Louis' cafe. So does all the street talk. If something's going on, Louis knows about it. What can I do for you, Mike? Okei, eli täältä kantsii kysyä. Suds and Hugs. Mikä on Suds? Suds. Mitäs? Suds. Kaljaa ja haleja. No vois kyllä. About a pitcher of beer and the love of a good woman, Louis. Can't help you with the woman, Mike. No problem with the beer, though. Put it on your tab? Thanks, Louis. I should have some work soon, then I'll be able to pay my tab off first thing. Don't worry about it, Mike. I know you're good for it. Rook's been robbed before, but he's never had anything really valuable taken. This is gonna set Rook back for a while. Too bad the cops have turned a blind eye. Rook told me about the bracelet, but I don't know anything more about it. Rook's been robbed before. Okei, se vaan sanoo sama. Saman setin. En mä nyt osaa kysyä oikein muista sitten. Tai siis eihän se nyt olisi vaikeassa, kun se vaan kysyy, mutta... Tuonne Electronic Shopilla. Onko se siellä käynyt?
This is the brand new electronic shop outlet. No pun intended. I won't be able to get inside the electronic shop until I get a membership card. Aha. Mut katsotaanpas toi meidän inventoria. Otetaan täältä. Well, that's not gonna work. Okei. Well, that's not gonna work. Venäs nyt. Okei, meillä on kumminkin vinkkinä nyt. Mennään käymään tossa himas nopea. Oho. Sori tää pyörä. Miksi se pyörähtää tolle? Venätkäs. Noni. Ei jumala. Tätä on taas kännissä tää jätkä. Tai siis minä. Noin. Täältä asti pystyy mennä tietsikalle. Aika hyvä. Ei tarvi kävellä tonne. Hirveä matka. Okei, nyt me tiedän sen, että se on 14 jalan koko. Ai se pysyy täällä toi tieto. Silmi on 3, sen mä tiedän. No ei. Eye color. Hei, missä on hair color? Tässä. Red. Bold red. Hyvä hiusten väri. Kalju. Mut joo. Kyllä. En mä tiedä. Mä sanoin enää mitään. Red. Black, grey, white. Vieläkin yli 100. Okei, meidän pitää tänne tulla. Kun mä en nyt muista. Sanoiko se mitä? Oliko täällä jossain... Venäs nyt. Nyt yritän tästä niinku miettiä, että miten mä... Sitten kun olisi hyvä, kun tässä olisi jonkunnäköinen lista, missä olisi noin keskustelut esille. Mikä toi on? Sylvia, my ex-wife. Whenever I think things can't get any worse, I think about her and how she totally screwed up my life. She's a woman who loves a man, anytime. I'll never forget the day I came home early and caught her with the upholstery man. Oh, there you are. I just got done with the chair. I'll be sending the bill to your husband. Oh, Rudy. Let's not think about my husband right now. I was watching you upholster and you're so big and strong. Do you really think so? Well, yes. God, I've only known you for 10 minutes and I feel like I've known you forever. Tämmönen vaimo. Oh, yes, look. And look at this muscle. Ex-vaimo siis. Oh. The way you hold me, Tex never held me like this. Oh, kiss me, Rudy, and set my lips on fire. Okay. Okei. Se oli hyvä. Okei. Teksi vaan tuolla chillailee. Oh, Tex, honey. I wasn't expecting you home so soon. Well, duh. Obviously. Now I know why the Roto-Rooter man keeps calling and asking whether we need our plumbing checked. Well, I gotta admit, those chairs look pretty good. Thanks. Listen, how about I don't charge you on the labor and we call it even? Fair enough. But from here on out, Rudy, customer servicing doesn't include my wife. See, honey? I saved you some money again. Aren't you happy? Ei jumalauta. No, tavallaan se oli ihan oikeas. Worse. Unfortunately, it never got any better. Kyllä oli ihan hyvä tsekata. Hip-hop English keeps me up on all the slang kids are using today. Hip-hop English, sillä on kun näköinen slangikirja. World War IV. Ai nyt on mä katoin. The fabulous Dior lamp. I bought it for 77 cents. No ei oo ollut kyllä hinnalla pilattu. I love murder mysteries. To be a fictional detective, everything would be so much simpler then. Mitä meillä täältä? Hutch holds a life's worth of knickknacks, paddywhacks, and the world's largest piece of elbow macaroni. That hutch holds a life's worth of knickknacks, paddywhacks. Okei, tästä
Kertoo nämä kaikki This piece of samat. art is called Two Whales on a Bender. Tää on ihan hyvä käydä nyt läpi näitä. This one really isn't art, it's a placemat from Taco Bob's. Onkohan meillä oikeasti enemmänkin noit nytte? Venas nyt. Mua kiinnostaa yksi... Mitä tuolla on seinällä? Mä en edes halua tietää, mitä tuossa seinällä on. Joku läntti. That's the door to the street. No shit. Sitten mennään täältä. Näin ja näin ja... Päästäänkö me nyt mukaan? Venas nyt. Mehän päästään tästä suoraan. Travel. Mennään tonne Coit Towerille. Go to. Saadaanko me mennä mukaan Coit Towerille? Coit Tower was once a majestic landmark. The wiener stand on the patio at the base of Coit Tower made the best Joo, ei sinne pääse. Ei pääse. Mun tulee mieleen tästä, että mun pitää mennä nyt juttelemaan uudestaan. Mä menen juttelemaan nopeasti. Nyt mä oon enemmän perillä taas. Nyt mun pitää keskittyä. Nyt mä oon niinku... Nyt mä tiedän mitä tehdä. Hetki pieni. Hetki pieni. Venas. Mä testaan tähän sitä avainta. Miss mun inventööri? Well, that's not gonna work. Okei. Well, that's not gonna work. Okei, susta ei ollut mitään apua nyt, kaveri. What else can I help you with, Murphy? It makes me mad as hell that someone would break into the shop. I have a hard enough time making ends meet. It was a beauty. Encrusted with diamonds and rubies and inlaid with gold. Mä en kyllä ihan täysin luota tähän. I don't know anything about that. Strikes me as a village idiot. He came by one time to see if I had any Inspector Burns action figures. I told him I'd never heard of these Burns characters and thought the kid was gonna tear my damn head off. Sal's a brute. Funny as hell, but he can get pretty bad after a couple of drinks. He and his wife Franny have a real love-hate thing. Makes me glad I never tied the knot. Sal leaves running the pizza joint up to Franny. Eikö mä pysty tutkimaan tätä mestaa? En. Se on kyllä harmi, että mä pystyn täältä sisältä. No ei, silloin sit. Musta vähän tuntuu, että mun pitäisi päästä tonne ylös jotenkin. Hei, mikä tossa? Ei mikä. Onks täällä jotenkin... Well, that steep staircase looks really hard to climb. Tän pitää nyt miettiä vielä, että mistä on voisi tutkia, kun... Toi on vielä... Onks toi vielä märkä? Hey, this door's just painted on. Pystyis mä siihen käyttää jotain tavaraa? Ja tämähän ei toiminut tohon. Hei, mennäänpäs tonne ylös. Siis, eikö se avain muka... Oho, sori. Hei, mikä tuolla? This is where graffiti novices come to practice. After honing their skills, they move on to places where people actually care if you spray paint their walls. It feels like somebody's watching. Venas nyt. Oho, oho. Vittu. Tuntuu, että mä olisin tippunut täältä. Ei. Nyt mä en edes tunnista tota ovea. Hey. Ja tähän ei tää ovi avain nyt. Ja miten tää avaimen käyttö? Pitääkö sitä näyttää siihen lukkoon? Ei. Katsotaanpas tää ränni tosta. Tossa on tommonen ränni. Perkele!
Perkele! Venatkaas. Tässä menee hetki. Tää on oikeastaan hauskaa, koska tää on vähän tällaista Every time I säätämistä. see yellow-gray water oozing out of a gutter, I just can't help but thirst for a cup of coffee from the brew and stew. Alright. Sellainen fiksaatio, vai miksi sitä voi sanoa? Tutkiks me tän roskakasa jo? These disgusting piles of trash. Yep, those steps lead right up to Rook's back door. Well, that's the sturdy, worm-eaten back. Mitä mä voisin tästä vielä? Well, obviously the window was broken from the outside. Niin ja me löydettiin se lasipala. The texture of the pavement surface is a cross between a spill. Lasinpala. Mitä multa nyt jää niinku huomaamatta tässä pelissä? Joku asuu täällä. Hetki pieni. Onks täällä mitään todisteet, kuka täällä asuu? This rickety wooden fence keeps Rook's pawn shop and the Slice of Heaven pizza parlor from collapsing into each other. No niin! Mä pääsen tästä nykyään, mun ei tarvii... Aika kätevä. Well, I'll be darned. Except for the filth and stench, the interior isn't much different than the average studio apartment. In fact, it's nicely... Kuka täällä on sit asunut? This old relic probably hasn't worked in years. Hey, there are batteries in here. Okei. Onks tästä jotain hyötyä? Me saatiin sit patterit, ei sit ollut muuta hyötyä meille kuin noin paristot. Mihin me tarvitaan paristoja? No ei siihen sitä tarvii nyt miettiä. Ja tästä kun me... Eiku. Looks like whoever broke into Rook's window left one of his hairs behind. Missä me voidaan... Our burglar is a carrot top. Missä me voidaan ottaa tota hiusta tosta samalla kuin äsken? Oho. No joo, ihan sama. Paristo. Minä mä tarvin paristo. En välttämättä minnekään. Tätä pitää nyt mietiskellä taas. Mennään tänne kadulle. On kyllä vaikea. Pääseekö täältä muuten? Ei, tää on hetto, mä vihaan näitä, kun tällä välillä jossain tämmöisissä peleissä, jossain vanhoissa peleissä on tämmösiä grafiikkaseen. Hyi saatana. Menee pää sekaisin. Silmät sekaisin. Mä tiedän meneekö pää sekaisin, mutta silmät menee. Mitä täällä oli niinku... Hei, tän kanssa mä en oo jutellut. Tämähän on voinut nähdä vaikka mitä. Mä oon kyllä pässi. Chelsea's a hot. Huh? Chelsea Bando's the kind that could hold her own with anyone, but she has a way of turning my knees to jelly. She's a mutant just like everyone else in this part of town, but she's a real beauty. Well, hello, stranger. Miten mä oon mennyt koko ajan tää ohi? Subdole innuendo. Subdole innuendo. Hienovarainen vihjailu. Hey, sweetheart. Know anyone who could use my services today? Well, I guess that depends on which services we're talking about, big guy. Mitäs? You know, I am a certified love mechanic. You ought to drop by my service station sometime. I'll make you a drink and give you a tune-up.
Gee, Tex, you know, that kind of talk could get you into trouble. But I don't drink with customers. I'm not your customers. Mitä oli stad? Vittu, mun oikeesti pitäis... Mä en taju, miksi mulla jää päähän sanat. I'd be happy to throw in a chili dog with that drink. Well, an offer like that, oh, that's hard to refuse. But no thanks. So, is there something I can do for you? Todellakin. Yeah, you know, I remember Rook told me about the burglary. You know, I remember a stranger hanging around the past couple of days. It might be a dead end, but I seem to remember that the guy had these bright green eyes and a tattoo of an anchor on his arm. Ankkuri, vihreät silmät. Wish I could help you there, Tex. Yes. Jes, nyt takas himoa. Ankkuri ja vihreät silmät. Mennään laittaa heti meidän tietsikkaan nämä tiedot. Muuten mä en muista näitä ikinä. Eli mikä se olikaan? Ankkuri ja vihreät? Mä meinasin heti unohtaa. Ice. Ehkä tyy. Green. Ja ankkuritatuointi voi jonkin verran. Mullakin on muuten ankkuritatuointi. Tanas. Tossa. Se olen minä. Se olen minä. Mä olen ryöstänyt korun. No voi fuck, vieläkin plus 100, 100 plus. Tää 2 silmää ei oo varma. Okei. Mut... Mitä se sanoi siinä alussa? Pitäisikö mun kattoo se video? Voisiko se olla mutantti? No ei kyllä muuta asiaa mitenkään. Mä en saa tota alle 100 millään. Jos mä teen näin vieläkin. Mun pitää saada näihin jokaiseen kai niinku vastattua. Niin sit mä saan tohon jonkun luvun. Sanoks toi äsken jotain Scars? Mun pitää oikeesti käydä nämä videot läpi. Mun pitää katsoa keskustelu uudestaan ton Mimin kanssa, sit se keskustelu. Mitä se yksi sano? Oho. Musta tuntuu, että kun mä saisin kaikkeenkaan ne keskustelut uusiksi katsottua. Mä aion katsoa noin videot uusiksi. Noin mitkä mä keskustelun. Käyn läpi ne uudestaan. Mitä se sanoi meille se? Kun tää ei sano meille kans jotain. Ei se ole toi tos. Onneksi tää on näin hyvä tää ohjattavuus. What can I get you? Rook's been robbed before, but he's never had anything really valuable taken. This is gonna set Rook back for a while. Too bad the cops have turned a blind eye. Et tietäisikö... Pystyykö näistä kysyä? Ei. Okei, mennään vaan.
Hei, mennään kysyä uudestaan tuolta siitä. Mä katson nyt, jäikö siitä vielä joku tieto, mitä mä en tajunnut. Chelsea's a hot. Hi, Tex. How's the investigation going? Yeah, you know, I remember Rook told me about the burglary. You know, I remember a stranger hanging around the past couple of days. It might be a dead end, but I seem to remember that the guy had these bright green eyes and a tattoo of an anchor on his arm. Niin se on se kädessä. Okei. Okei. Tästä me ei saada enempää. Voisiko täällä ovella olla jotain todisteita? Rook Garner runs. Rook Garner. Ei, kyllä se on tullut varmaan sieltä takaa. To stand by these, waiting for a glimpse of Rita. Se on sieltä takaovesta tullut kyllä. Mennään sen takaovelle. Vitsi, tää on vaikeeta. Mulla jää nyt joku asia tajuumatta tästä. Mä en niinku tajuu mikä. Francesca Lucido makes the spiciest pizza. Käytiinkö me täällä? Täällä oli se nainen. Mitä se sanoi meille? Hetkipinen. Sounds delicious, but what I really need is some information. I heard that Rook's place got robbed. It scares me to death. There's so much crime in this part of the city. I heard... So... Okei, joo, tää ei tiedä siis mitään. Mitä mun pitää tässä niinku tehdä? Pönaas nyt. Koska kyllä mä oon tässä ihan hyvin perillä. Mun vaan pitäisi se keskustelu, minkä mä kävin sen myyjän kanssa. Mun pitää katsoa se uudestaan. Surprisingly, the auto postbox has no graffiti on it. Maybe people around here are finally starting to respect our government and its fine agencies. Ne on vaan unohtanut sotkeessa. Hetki pieni. Tonne me ei päästä ennen kuin meillä on semmonen joku kortti sinne. Saadaanko me tänne mennä? Tätä mä en ole muuten yhtään... On the top floor of this place is where I hang my hat. It's not much, but it's better than... well, it's not much. Mun mielestä oli hyvä. Oli hyvä. Well, that's not good. Hyvä keskustelu. Hetki pieni. Mitä toi sanoi toi jäbä? Miksi mä nyt? Mun pitää oikeasti katsoa nää uudestaan nää kaikki keskustelut, kun... I heard that Ardo shuts the place... The Golden Gate... I heard that Ardo shuts the place down every once in a while to do fire safety upgrades. Maybe he's painting fire extinguishers in all the rooms. Ja tähän ei toiminut tää. Well, that's not gonna work. Yeah, looks like someone's locked the door. Well, that's not gonna work. The Acme warehouse is the former Snow White dry cleaning building. Nobody's used this place in a while. Siis tää voisi olla vastaus. Kun se on niinku samassa rakennuksessa. Tänkaan. Hetkipin, ollaan me täällä käyty? Ai niin, mutta tänne ei päässyt sisään. It's all locked up. The only way I'm gonna get inside is by using my innate cleverness or ingenuity, or maybe a key. Cleverness. Miten me päästäis ikkunasta Rusty the sisään? Clown's novelty shop. Closed down a few months ago after Rusty mysteriously disappeared. The police suspect foul play, but I think he probably just choked to death on his own bad jokes. Hyvä läppä. Tää ei toimi tähän kai. Well, that's not gonna work.
Miten me päästään sinne sisään? Olisikohan täällä... Onkohan se piilottanut sen? Half the time, and that's usually during the day. Piilottanut. Hei, tossa on avoin. Ovi toi. No niin, siellä salee. Hetki pieni. Get. Siinä oli get. Ei vitsi, mun pitää mennä vähän lähemmäksi. Vitsi, mä oon kyllä Nero. Mä olen Nero. Okei, kokeillaan. Noin. Nyt voidaan käyttää tätä. Rusty the Clown's novelty shop. No niin. Aika loistavaa. Voisin nyt silti jättää tän tähän. Toivottavasti teillä on ollut mukavaa tässä pelannut parissa. Mulla on ollut ainakin ihan pirun siistiä. Tää on oikeesti tosi kiva peli. Tää on vaan tässä on vähän tää kontrollointi vähän tällaista, mutta ei se mitään. Tää on tämmöistä. Tää nyt on tän pelin juttu ja mennään tän hengen mukaisesti. Tän pelin hengen mukaisesti. Kellokin tulee kivasti 9 illalla. Voi katsoa TV:stä tuleeko mitään elokuvaa. Ysiltä onko alkanut Ysiltä mitään elokuva. Mutta ei siinä mitään. Katsotaan seuraavissa pelailuissa on tai siis seuraavassa tämän pelivideossa. Nähdään siellä, niin se on tältä erää moro. Moi moi.